sieltä pohjat tukemaan lantio joustaa ja ohjasta. Istunnalta ratsastatte niitä kasaan. Pohkeelta eteenpäin. Alkaa pikkasen sinne taikumaan. Se on siis semmoinen perusheppa, miten kaikki asiat tullaan ja pidetään, että se on enemmän. Täällä vaan voltille. Sitten mulla on tuolla tallissa yksi semmoinen iso kolmaskolonen. Se on sitten niin ratkastaan vaativampi. Se on hyvin pitkälle koulutettu kukaan yhteisöttää Suomeen sinne koulupuolelle ja laikakirjoitusta lähtien. Ne on valmiina niin on varmaan otettu tämmöistä säätää. Joo. Me ollaan molemmat aika paljon ihmisiä, että tykkää enemmän noista eteenpäin pyrkivistä. Käännä vaan Emma voltilla aina sieltä. Nyt selkeästi lähdet ratsastaa sieltä istunnolta enemmän kasaan. Koita koota sitä puolipidätteitä sieltä istunnolta lantiosta. Koitat saada niin, että istut sitä liikettä vastaan. Nojat vähän taaksepäin pienillä pidätteillä sieltä edessä.